mä oon niin energiadietillä, että mä en enää kyllä mistään pysty nipistämään niistä toimenpiteistä, mitä mä teen. Mutta joo, no yhden voisi ehkä yrittää. Voisi yrittää vielä enemmän tehdä ruokaa tuossa puuhellalla, kun se on aina päällä. Niin vieläkin jotenkin pitää itsensä muistuttaa, että tekee siinä ruokaa, kun se on kuuma. Siitä saa kaikki ruuat tehtyä. Niin mä en tiedä, minkä takia se on niin helppo vaan induktioliedellä, joka nyt tietenkään ei kauheasti sitä sähköä tuhlaa, niin tulee tehtyä enemmän siinä. Ja sitten kesken kaiken sille, että saattaa olla valmistamassa jotakin kastiketta tai jotain, ja sitten laittaa pastaveden kiehumaan, niin sitten on silleen äkkiä sinne puhellalle. Että siinä mä voisin vähän skarpata, koska se on kuitenkin koko ajan kuuma, varsinkin talviaikaan, se on joka päivä päällä. Mä haastan sut, tee energiatehokas uuden vuoden lupaus. Laske esimerkiksi kotona pari astetta lämpötilaa ja huomaat, että nukut paremmin. Sitten voit ottaa vaikka 2 peittoa makuuhuoneeseen ja villasukat jalkaan muuten, niin voit hyvin.